Näistä, jos tekee kaksivärisen, tulee joko, näistä tulee eikä tällaisia, jos tekee kaksivärisen. Ja jos tekee yksivärisen, niin tällaisia. Tähän työhön tarvitset sakset, koukun, joka matchaa lankaan. Ja sen lisäksi tarvitset turvasilmiä ja silmukkamerkkejä, täytettä. Aloittaessa tehdään taikaympyrä, mutta sitä ennen kannattaa tehdä alkuun solmu, ettei lanka lähde pakeneen. Ja tehdään pieni häntä ja tehdään X. Sitten ensimmäisen ali ja käännetään näin. Että kun sä vedät sen takas, sieltä tulee tää. Sitten käännetään sormet ja vedetään tosta läpi. Sitten tehdään 6 kiinteää silmukkaa. Ja 6. Nyt mulla on tällainen. Vedetään tätä. Sitten katsotaan, tossa on toi sivusilmukka. Takia otetaan tämä silmukka. Sen sijaan, että ottaisit uuden, tee piilosilmukka. Noin. Ja ketju. Tässä vaiheessa ota silmukkamerkki ja kiinnitä se ketju silmukkaan. Hyvä. Tässä meillä on alku. Tehdään tällä kierroksella jokaiseen lisäys. Eli mä työnnän tohon reikään, pidän sormen siinä takana, koska mä haluan työntää uudestaan samaan reikään. Näin. Ja mä oon tehnyt 2 yhteen. Ja tähänkin 2 yhteen, jokaiseen 2 yhteen. Noin, mä oon tehnyt nyt 2 silmukkaa, koska mulla on täällä 4. Jokaiseen tälleen 2. Tee ensimmäiseen normaali. Täällä ei kiinteä silmukka. Sitten joka toiseen tehdään lisäys. Eli lisäys tehdään tähän, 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 tähän ja tähän. Joten aloitetaan. Noin. Meillä on nyt tehty se joka toisen kierros. Nyt aletaan tekee 3. kierrosta. Oot tarkkana, tässä kohtaa nimittäin helposti hyppää. Jokaiseen 1. Myös seuraavalla kierroksella tehdään jokaiseen 1. Noin. Sitten taas tehdään piilosilmukka. Ei vaan suoraan läpi ja ketjusilmukka. Nyt mä oon tehnyt 1 kierroksen ketjusilmukoita, niinku kiinteitä silmukoita 1 kaikkiin, joten nyt tehdään toinen. Pikkukaveri. Ensimmäiseen perussilmukka. Seuraavassa niin me lasketaan 1, 2. Ja siihen tokaan tää on kavennus. Et hypätään 1 yli. Voi tehdä toisellakin tapaa kavennuksen, mutta mä teen nyt näin. Eli aina kavennuksen jälkeen pitää kiristää lankaa. Muuten silmän on oltava isompi
kuin reikä. Laita ensimmäisen kohdalle. Tuo ensimmäiseen silmukkaan tehdään 5 pylvästä. Seuraavaan tehdään 1 kiinteä silmukka ja kiristetään. Sitten piilosilmukka, ketjusilmukka. Ketjusilmukka voi jättää ihan löysäksi, koska siitä halutaan vähän ylipitkä. Täältä mennään tällaiseen lonkeroon. Sieltä välistä napataan tällä. Ja näin. Kiristys. Vaikka olisi piilosilmukan aika, ei voinut tossa tehdä piilosilmukan. Noin, nyt on reijät ja tilat tehty. Eikö se ookin aika lähellä? Moi! Moi! Nää vois olla kaksoset. Nää vois antaa joillekuille kaksosille. Älä voin vedä läpi, koska me kerätään jokaisesta tämmöisestä. Ja vikassa saa vetää kaikki läpi. Vikasta tehdään tavallaan piilosilmukkaa. Silla poikki, noin tämmöinen häntä pitäisi käydä. Tässä kohtaa menee reiästä ja vierestä nappaa vetäise. Vedä ja sitten pyöritä sormien ympärille 2 ja työnnä reiästä. Noin, nyt tää on valmis.